No, tänään on sitten se päivä, kun lähdettiin Kramatorskiin viemään sitten suomalaisille sotilaille erilaisia varusteita ja siitä sitten tarkemmin vähän myöhemmin, mutta matkalla tänne niin pysähdyttiin Iziumiin. Tältä samalta paikalta olen aikaisemminkin kuvannut vuonna 2022 muistaakseni. Niin nämä talot tässä, näihin osu venäläisten kaabeli. Ne on ihan tämmöisiä tavallisia asuintaloja, joissa asui siviilejä. Tällaista jälkeen ne isot kaabit tekee kokonainen talo maan tasalle. Tästä sitten kuvat ihmistä, jotka tässä pommituksessa kuolivat. Varmasti ollut aivan hirveä kokemus, kun sä istut kotona ja sitten tämmönen pommi tulee ja tämä on jälleen erittäin hyvä esimerkki siitä, miten Venäjä ei iske koskaan siviilikohteisiin, vain ja ainoastaan sotilaskohteisiin. Tässä on teille malliesimerkki tämmöisestä sotilaskohteesta. Ihmisten kämpät ihan 1000 paskana. Aivan sairasta. Se Putin on kyllä sekopää.
missä, niin se on Isiumissa ja tää on aika hirveä tarina toinen kanssa. Eli nämä kaksi taloa, niiden kellarissa oli siviilejä. Eli tää ei ollut mikään sotilaskohde. Täällä ei ollut sotilaita, oli pelkästään siviilejä kellarissa. Useampi kymmentä näiden talojen asukkaita ja venäläiset sitten pudotti pommin. Ja tää on kuvia näistä kaatuneista, sitten on lastenleluja. Tässä on kokonaisia perheitä, pieniä lapsia. Todella tärkeä asia tässä on se, että tätä ei saa unohtaa, ei saa antaa anteeksi. Vastuulliset tahot pitäisi saada oikeuteen tästä tai vastaamaan tavalla tai toisella. Ennen maaliskuun 9. päivää 22 niin tälläkin leikkikentällä niin lapset leikkivät ja laskivat mäkeä ja touhusivat kaikenlaista. Mutta siihen se sitten loppui, sama kuin monen lapsen elämä. Ihan vain sen takia, että joku kaljuntuva impotentti pääsisi sitä omaa egoansa vähän pönkittämään.